Tettek, amit te olvasztat olaj? Bemelt esze a kóma vette. Ensimmäistä kertaa yli 3 viikkoa. Lämmin suihku. Aika makea. Mä enkä sanonut tosi monta kertaa, että aika makea, mutta aika makea kyllä pakko sanoa. Aina stressaavien tilanteiden jälkeen niin tuntee olemansa elossa. Ja osaa kyllä arvostaa asioita aivan helvetisti. Mekin joutui käyttää tuommoista ainetta, koska... Mikä sai hiustäitä tuosta edellisestä paikasta, se siellä oli tyydyssä. Mä muistan ekana aamuna jo siellä kömpi semmosia pikkusia otuksia. Ja sitten ajattelin vaan, että no, ne on varmaan ihan normaalia täällä Intiassa, että siellä on tuommosia. Ja sitten yhtäkkiä tätä alkaa kutittaa päätä niin helvetisti. Ja siinähän se, niin mä nyt tämmösen hoion tuossa käynyt tuota. Ja mikä tässä on hauskin, mekin joutui pestä hiukset niin kuin ensimmäistä kertaa yli 1,5 vuoteen. Ja hei! Täit ei tuu likaisuudesta, hiusten ei likaisuudesta. Ja ne ei ollut likaiset. Huomasin, että sai aika uskomattomia tuloksia hiukselle. Siis ylipäätänsä niinku rakenteeseen ja kaikkeen silleen. Mutta nyt on tuota tosi kuivana ollut hiukset tuon hoidon takia. Vituuttaisi leikata letti sen takia, kun on koittanut kasvat. Sivaarikin kävi ihan vaan letin kasvatuksen takia. Heti kun sivaari loppui, niin leikkasin letin, niin siinähän ei olisi mitään järkeä. Mä ei ole vielä päässyt jos lettivaiheessa. Vasta ollaan niinku tämmöisessä palokkatukahassa perkele. Siis kattokaa nyt. Siellä on meillä. Näin. Kylläpä tulee hyvää mieli, kun antaa jollekin. Mä koitan nyt vaan oikeesti näyttää teille, että kyllä. Täällä Margaossa, niin täällä heti näkee, että täällä on ihan älytön määrä kerjäläisiä ja ne tulee koko ajan iholle ja kerjää kaikkea. Eikä ollut 2 tuntia nyt pihalla ja valmiiksi jo epätoivo iskee, kun ei täällä saatana saa olla rauhassa hetkiäkään, kun on niin valkoinen. Kaikki tyypit tulee jatkuvasti pummaamaan tai muuten vaan juttelemaan. Ihan niinku Kalliossa olisi. No joo, 10 tuntia vielä pitäisi jotakin kehitellä. Normaalisti pitäisin kännit. En tiedä. En uskalla. Aika on mennyt semmin kivaasti täällä nyt, kun pääsin tuohon internetkahvilaan. Oli siinä joku 3 tuntia. Niin nyt täällä on paljon viilempi jo pihalla ja muutenkin kaikki ruuhka-aika on ohi, niin ei tule jatkuvasti kerjäläistä iholle. Siinä on hyvännäköiset istuja. Awesome. Thank you. Thank you anyway. Ei tämä parempi oikeastaan voi olla. Kaveri oli murtautunut taloon ja siellä oli ollut nainen kotona. Oli raiskannut hänet. Ja mitä sai tuomioksi? 7 päivää vankeutta ja 10 000 rupin sakot, eli noin 150 € sakot. 150 ja 7 päivää putkassa. Kummallinen maa. Vielä olisi 4 tuntia aikaa tässä palloilla. Alkaa vähän kuumottaa, kun täällä tulee pimeätä ja silloin kaikki hämärä heikit herää, niin... Tiiä. 9:00.
Paras tapa tappaa aikaa on käydä juomassa teekupponen jokaisessa paikassa, mikä tulee vastaan. Rupesin tuossa just miettimään, että on kyllä hienoa, että Iso-Britannia on joskus ollut vähän niin kuin maailman herraa. Koska se on tosi hienoa, että englanti on silleen niin kansainvälinen kieli, että joka paikassa sitä puhutaan. Pitkälti näiden siirtovaltion niin ansiota, että joka puolella puhutaan. Tosi yhdistävä, että kaikki kulttuurit ympäri maailmaa pystyy kommunikoimaan keskenään ilman ongelmia. Tosi siistiä. Syvällisiä miettiöitä tomaattikeita määrässä. Olipa ekaa kuumottava tilanne tuossa äsken, kun joku tyyppi koitti peliä meikältä rumpua juuri. Semmonen känninen intialainen papparainen, joka koko ajan koitti hamuta meikän laukkua ja otti meikän rummun ja alkoi soittaa sitä. Ja sitten se sanoi, että se on minun nyt. Piti vähän alkaa kovistella sitä, että annahan se takaisin nyt helvetti äkkiä. Semmosta. Kuumottaa. Se on teuvamaten. Hei helvetti. Meikä tajus justi, että täällä juna-asemalla, niin täällä on periaatteessa ehkä kaikista turvallisinta. Täällä on aseistettuja vartijoita hirveesti ja muutenkin jengi nukkuu täällä ja on ihan terveesti. Niin. Että oli vähän turhaa tuommoisella pimeällä kujalla äsken, johon tuli niitä satana juoppoja. Tajusin justiin, että meikä juna on myöhässä 2 tuntia, eli tässä on taas niinku vielä vähän ekstraa otettavana, joku 3 tuntia junan lähtöön, joten heikkaa siinä. Pelkkää otteluhan tämä päivä on ollut, mutta juu. Pikkusen väsynyt tähän meininkiin täällä. Koko päivä hikoillut tuolla lämpimässä ja kaikkea. Meikä on tosi paskanen olo suoraan sanottu. Tässä on nyt eessä 12-15 tunnin junamatka. Vähän riippuu, että mitä tahtia pääsee menemään, mutta meillä on tapana vähän myöhässä tulla aina. On tosi likainen paikka kaikin puolin tämä juna-asema. Siis meikä ei pystynyt istua tuolla ravintolassa oikeasti, kun siis siellä on niin saakelisti näitä mitä ne nyt on? No en tiedä, cockroachia kuitenkin. Niin, ei, hittolainen. Koittaa syörää osa, niin yksi jo kiippää jalan päälle ja toinen on jo tulossa, niin herranjestas, ei tummi. Kyllä me alaa olla aika täynnä tätä Intian tätä puolta, niin kuin siis, ei, on vähän semmonen blää olo. Kaikki vittu tahtoina rahaa. Aina on rahaa mielessä, vaan jotenkin täällä ei niinku kukaan pysty tehdä palvelusta ilman, että sille maksaa mitään. Niinku aina on taka-ajatuksena, että jos auttaa vähän, niin sitten niinku odottaa, että no niin, nyt turisti antaa rahaa. Ja se on tosi järsyttävää, tosi rasittavaa. Siis silleen, niinku, että mitään ei voi tehdä puhtaasta myötätunnosta kautta halusta auttaa, vaan aina on joku taka-ajatus. En tiedä. No. Vielä autellaan. Voin sanoa, että ei VR:n myöhästymiset hirveästi tunnu tämän jälkeen, kun täällä kun juna myöhästyy, niin se on 2,5 tuntia suoraan. No, sieltähän se nyt tuleekin. Voi sanoa, että on pikkusen pitkä juna.
Ihan törkeen pitkä ja iso. Herran jestis. Tämä tässä on minun vaunu. Katsotaan. Tämä metka. Oh, yeah.